tehdään tämmöinen testi, tuollainen kaukoputki ja sitten ihan tuommoinen taskukamera siihen ja sitten omanlainen liitin siihen. Ja sitten tuossa on tuommoinen kulmapeili, minkä kautta se tulee. Ja aluksi ei mennyt kuvaa tulla millään siinä mitä säätöjä, mutta tämähän onkin ihan testi. Testin takia vaan koitin ja nyt on täällä vesistön ympärillä näitä lokkeja tullut ja paljon kevättä. Että kevät on tuonut tullessansa paljon eloa ihan tässä viikon, puolen viikon aikaa. Ja tässä niin kuin näkee tämän tilanteen kaukaa katsottuna, kummanen toi vesistö on. Jäässähän siis kaikki vedet on pääsääntöisesti, paitsi virtapaikoissa on sulaa. Ja tänään on 10.3. niin joutseniakin näkyy menevän. Ja kyllä niitä lintuja rupeaa vähitellen ilmestyä ja näitä ensimmäisiä on jo tällään näkyvillä. Sitten on kirjoitettu katsokaa taivaan lintuja, niin tämähän on kiva tuolla luonnossa, jos on mahdollisuutta päästä luontoon, niin käydä katsomassa, kun useimmiten on kiirettä joka paikkaa ja ei yhtään niin kerkiä mitään luonnon kanssa olla tekemisissä, niin joskus on hyvä hiljentyä ja ajatella tällaisia luontojuttujakin, jos on mielenkiintoa. No tässä kamerasysteemissä ja kaukoputkisysteemissä hän oli semmoinen juttu nyt, kun tämä oli vain ihan semmoinen extempore juttu, niin tämä on niinku peilikuvana. Toi kuva tulee, että mä en oikein tiedä, tai tiedän suunnilleen, että se niinku, kun siellä on paljon peilejä välissä, niin näitä suurennuslaseja, niin se ei ole sillain niin kuin oikeassa kohdassa toi kamera suhteessa siihen kaukoputkeen. Eli se oli aika vaikea saada niin kuin tarkasti se kohde, liikkuva kohde, koska kuvassa kun meni toiseen suuntaan, niin olisi halunnut siihen samaan suuntaan, niin se menikin eri suuntaan. Niin siinä niin kuin katosi toi liikkuva kohde. Ja se oli tässä ongelmana. Ja sitten noi lairat jäi tollain mustaksi. Siinä olisi ollut kyllä zoomia tuossa taskukamerassa jonkun verran, että saanut isommaksi. Ja tässä oli hiukan niin kuin zoomia päällä. Mutta tää nyt tuli testattua. Ja tää on niin kuin hyvä tietää, että tämmöinenkin mahdollisuus on, mutta ei tämä yhtään parempi ole tämä kuvanlaatu kuin tavallinen tämmöinen videokamera. Ihan tavallinen, niin tulee laadukkaammat kuvat. Ja sitten tuommoinen sumeus, sitä mä en ymmärrä, että minkä takia semmoinen sume on tuo kuva. Että jos ajattelee, että kaukoputken se isoin linssi, mikä on, niin se on aika iso. Että noin, niin se pitäisi tulla aika selvästi. Mutta silti tulee semmoista harmautta siihen kuvaan. Siinä varis lentelee ja siinä nyt on tämmöinen liikkuva kuva ja siihen se jäi puun oksalle.
että siinä taisi ollakin merikotka. Kiitos kun katsoit videon.